Jee! Nyt saatiin vihdoin ja vihdoin aikaiseksi tämä ihana Ansku, kun sä oot mun kanssa tässä. Monesti on ollut niin kuin mielessä ja sydämellä se, että voisi tehdä sellaisia lyhyitä päivän sanavideoita tai sellaisia, missä on niin kuin Jeesus puhunut jotain uutta ilmestystä, mikä on tosi hedelmällistä, mikä on tosi ihanaa, tosi maukasta, tosi hyvää. Ja sitten sen voisi jakaa niin kuin laajemmallekin yleisölle. Saapa nähdä, mihin kaikkeen tämä lähtee niin kuin jaetussa muodossa. Mutta nyt me mennään siihen päivän sanaan. Jee, Ansku, mä haluan kuulla siitä sun ilmestyksestä, mikä liittyy hyvinkin läheisesti psalmiin 23 siitä, miten Jeesus, miten Herra on meidän hyvä paimen. Niin käydään läpi se. Mä tiedän, että mä oon kuullut tämän sulta aikaisemminkin, mutta mä haluan kuulla sen uudestaan. Se oli tosi hyvä. Siis sitä tekee niin kuin mieli pureskella uudestaan ja uudestaan. Okei. Okay. Pari päivää takaperin näin sellaisen näyn, missä oli niin kuin vaikeroivia sieluja ja näin. Mä kysyin Jeesukselta, mitä mä niin kuin teen tälle asialle. Ja sitten hän vaan, anteeksi, ohjasi minut puhumaan rauhaa ja lepoa niille sieluille. No mä oon silleen, okei, okay, fine, tehdään näin. Ja se vaikerointi loppui ja ei siinä sitten mitään. Wow. Ja sitten seuraavana päivänä mä käytän tätä sun sana kammioon ja heitin kuulokkeet korville ja silmälaput silmille oli silleen, että jumpsis, nyt lähdetään tonne ja en tiedä yhtään mihin Jeesus vie mua. Ja sitten se näky lähtikin aukeamaan sillä tavalla, että mä lähdin vain spontaanisti puhumaan rauhaa ja lepoa omalle sielulle. Wow. Ja sitten mä sanoin niin kuin suurin piirtein jotain tämän kaltaista, että sun tarvii vaan niin kuin tulla hengen mukana. Ja siinä maailma se, woho. Ja sitten Jumala lähti silleen aukaisee sitä. Ja hän sanoi, niin kuin, että sielun ei tarvii yrittää itse. Että sielu saa vaan tulla hengen peräsjohdatuksessa. Ja se ei ole erillinen, vaan niin kuin kasvuvaiheessa ensin tulee henki ja sitten sielu. Et se tosiaan, että sielun ei kuulu paimentaa itseään. Jeesus paimentaa ja me tullaan perässä siinä. Wow, toi on siis niin perustavanlaatuista, että sielun ei tarvitse paimentaa itseään. Ja Jeesus on meidän sielujen paimen, eli sen paimenuuden sielulle, nimenomaan sielun alueella, koska sielussa me tunnetaan hätää, sielussa me tunnetaan surua, sielussa me tunnetaan kipua. Hengellä kaikki on hyvin, koska henki on koko ajan yhteydessä Jumalan kanssa. Me olemme yksi henki Herran kanssa. Eli ne on sielun alueella se kipu. Ja jos sielu yrittää paimentaa itse itseään, olla niin kuin irrallinen ja erillinen hengestä, joka on yhtä Jeesuksen kanssa, niin jos yrittää olla erillinen niin kuin hengestä, niin sehän tavallaan kokee erillisyyttä myös niin kuin Jeesuksesta, jolloin se kokee sitä kipua ja yrittää paimentaa itse itseään. Joo, ja tähän itse asiassa muu tuli sellainen niin kuin ajatus just, että kun se sielu pyrkii, tulee niin kuin hengen ja jopa just Jeesuksen edelle, niin se on niin kuin sitä omavoimaisuutta. Ja nyt mä oon niin kuin tässä yksin, mun täytyy pärjätä yksin, mun niin kuin pitäisi osata jotenkin kaikki yksin. Ja siinä mä vaan että että kun toi pitää niin kuin mennä näin päin, että se henki on tässä ja sielu on täällä sen takia, koska sieltä hengestä vuotaa se kaikki niin kuin totuus ja rakkaus ja luottamus ja niin kuin ihan siis kaikki, mitä on valtakunnassa. Ja sitten se sielu on vaan silleen, uliumpsis, minä seuraan sinua, Jeesus. Minä tulen täältä näin. Vaikka mulla vähän joskus kuohahtaa tälleen, niin sinä johdat, sinä viet. Mulla on kaikki hyvin, koska mä tiedän, että sä niin kuin hoidat tämänkin alueen sitten, että mitä siellä kipua tuntuu. Wow. Eli sitten muistan tämän. Sä puhuit niinku tavallaan siitä, että miten tämä on silloin, kun se on kokonaan täydellisesti uuden luomuksen todellisuudessa. Joo, Viljautuneena. sitten kun siinä on tosiaan ihan siis se 100-prosenttinen uuden luomuksen manifestaatio, niin siinä ei ole sielun ja hengen välissä mitään erillisyyttä.
koska sielu on ihan täysin samassa linjassa, mitä henki. Se ajattelee kuin henki, sen niin kuin tuntee hengen mukaan ja niin kuin siis ihan kaikki, mitä on, on just sillä lailla hengen hedelmä, vaikka sitten käyttäytyy kuin Jeesus ja näin, että sieltä on kasvanut ne meidän koko kaikki. Niin. Wow. Joo, wow. Se oli niin kuin hurja jotenkin tajua se, että sä et niin kuin pysty erottamaan niitä oikeasti. Se on mahdoton, eikä kuulukaan erottaa, mutta se on vaan niin kuin ihan mahdoton. Aivan, eli siis tosi tärkeää on ymmärtää se, että joka kerta silloin, kun me koetaan sitä manifestaatiota, joka on jotain muuta kuin uuden luomuksen ja päivän valtakunnan niin kuin sitä, mikä meille kuuluu niin kuin Jumalan suunnitelmassa, niin kyseessä on erillisyys, jossa sielu haahuilee jossain muualla kuin missä sen pitäisi. Joo. Vau, wow. Tämä on tosi perustavanlaatuista ymmärtää, että Jeesus on meidän sielujemme paimen. Sielun ei tarvitse paimentaa itse itseään. Joo. Joo, ja sitten siinä tuli niinku tosi vahvasti se, että kun sielu vaikeroi ja valittaa, niin se on niinku unohtanut olla Jeesuksen niinku paimennettavana. Wow. Joo. Wow. Wow. Ja toi oli sellainen, niinku, nyt mä tiedän, että mä oon niinku kohdannut mun paimenen. Jeesuksesta tuli sun paimen. Wow. Kun se ei jäänyt tosiaan pelkästään tähän ilmestykseen, vaan mä sain kokemuksen perään. Ja mä tiesin, että toi ilmestys lävisti sen. Koska sitten kun se alkaa näkemään sitä, että nyt tapahtuu hengessä jotain. Esimerkiksi siis mulla, niin kun, mä makasin siis jossain maassa tai jotain. Ja siis minusta alkoi irtoamaan sellaisia palikoita. Siis mä käsitin sen tietysti silleen, että tämä on niin kun vääränlaista niin kun rakennetta, mitä lähtee irti. Ja ne palikat lähti minusta irti. Ja sitten mä näin sen röykkiön siinä maassa. Ja sitten mä nousin ihan semmoisena puhtaana ja kirkkaana siitä. Ja Wow. sitten mä näin Jeesuksen, ja hän oli silleen syli avoinna siellä, että joo, tuu niinku tänne vaan. Ja mä niinku kävelin hänen syliin, ja sitten mä olin vaan silleen, nyt tapahtui suunnanmuutos. Mä en tiedä, miltä se tulee näyttää, mä en tiedä, niinku, että unohdanko mä välillä tosiaan sitten olla paimennettavana, koska tää on matka, mutta mä tiedän sen, että mä sain ja söin tämän homman. Ja oikeastaan se vielä, että vaikka käviskin niin, että mä oon unohtanut olla paimennettavana, koska tässä mä nyt oon taas jossain sielun hätääntyneenä huutaa, niin se ei ole lammas, jonka täytyy löytää tiensä takaisin paimenen luo, vaan se on paimen, joka tulee hakemaan sen lampaan. Joo, joo. Niin ei muuta kuin Joo, just noin. Ja siis kun tähän tuli joku sellainen varmuus siitä, että vaikka sitä kipua tuntisi, niin just niin kuin se on vähän paradoksaalista, miten mä voin olla niin kuin jossain levossa ja rauhassa. Mutta mä oon huomannut sen, että valtakunta on aika paradoksaalinen paikka ihan näin muutenkin. Kyllä. Että sitä, jos sä yrität ymmärtää sen täällä, niin ihan niin kuin, ei täytyy mennä sitten niin kuin tänne ymmärtämään asia. Pääräpuoli, kato, mä katsoisin kameran. Niin, tosiaan sydämellä ymmärtää ne ja tuntee hänet. Mutta se niin kuin vakuuttuneisuus siitä, että sä voit oikeasti olla kivunkin keskellä rauhassa. Eihän se nyt täysi rauhan ja levon manifestaatio, jossa koet kipua, mutta siis se ympärillä oleva just, että sun ei tarvii yhtään pystyä mihinkään itse, että Jeesus hoitaa sen kaiken siitä. Wow. Niin asuus tuli just niin kuin niin paljon helpompaa. Vau, wow, vau. Wow. Voidaanko rukoilla sitä, että, niin kuin, että jokainen voi löytää niin kuin, siis tämän totuuden ja päästä sellaiseen kohtaamisen Jeesuksen kanssa, jossa hänestä siis jossa se konkretisoituu, että hänestä tulee meidän sielun paimen. Vapauta vaan se. Jeesus, avaa meidän silmät ja korvat, kuulee ja näkee, kuka sä oot, kun sä oot paimen. Kun sä tuot meille tyyneyden ja rauhan kaiken sen myrskyn keskellä.
Ja opeta meidät luottaa suun. Ja sä vuodatat sen luottamuksen ja turvan meidän sieluun. Että me voidaan ottaa se askel siihen, että me ihan oikeasti vaan tullaan sun paimennettavaksi. Anna meille ymmärryksen siitä, että ei meidän tarvitse tehdä yhtään mitään itse. Ei tarvitse osata mitään itse. Meidän ei tarvitse edes löytää sun luo itse, koska sinä tulet meidän luoksi. Amen. Wow, mahtavaa. Jee, kiitos, kiitos. Tästä on hyvä jatkaa tähän päivään. Yes.